kussa baarissa mä en ollut, mä muistin sen eri nimi. Taivaallinen kanssa. Meillä oli kaksi isoa vinettä. Sitten otettiin yhdet kaljat ja siemailtiin niitä vinettä. Oliko se yksi iso tissi lähti mukaan vai? Mä muistan kanssa sen yhden reissun. Ei, siinä vinettoreissulta ei lähtenyt kyllä ketään mukaan. Ja mitä sinä? Ota pieni tissi mukaan. Ei, en ota pieni. Se lähti Volvi mukaan. Volvi oli semmoinen pelimies. Mikäs tuossa mäen päällä oli? Hassenpupi ei varmaan ollut 10 vuotta. Ei, ja sit se pornobari, se on mennyt kiinni. Se ei toi. Mikä on ensimmäisen, missä mä olin Ilkalki sala-ikäisenä? Sieltä sai kala ja Hassenpupi. Wow. Onks tusina vielä? En oo kuullut mitään tusinasta. Se voi olla. Sinä ainakin omistaja vaihtunut, se oli kivana ukko jo siinä. Kirjasto vieressä on ihme alemupi. Se on niin keskustas. Ja joku reilu euroväli kalja. Miten helvetissä voi kannattaa? Varmaan ne myy välillä kalliimmalle, ne jää juomassa. Tuolla sitä halpaa. Toi varmaan on toi baari. Mikä se toi? Mä en ole ikinä tykkää. On joo, se on toi Vareksen baari, mikä toi yhdessä. Olkku. Joo. Ai niin, jos on kiinni. Se on kiinni koko tie. Täytyy kiertää, mennään nää tusinaa